Maamies, toimitus. Nyt kun pitää lopettaa. No, saa valita. Näyttää freesiltä. Joo. Mä laitoin tänne sitä pihkasiirappia. Toimii tässäkin. Se on hyvä. Mikäs projekti sulla on täällä? Meinaat sä olla koko päivän tässä huhkimassa? No, perus puhdehommia, mutta kyllä on täällä pysyy. Niin, no ei tässä minkään varmaan itekseen katoa. Mitäs meillä on ohjelmassa? Kelasin, että tänään mentäis muurahaispesälle. Lasketaanko ne mukaan joksikin villiyrteiksi? No ei ne nyt yrttejä ole, mutta... Tai villiruokaahan ne on. Totta kai. Onko pakko syödä muurahaisia? No, vähän ennakkoluulottu, mutta kaikkea pitää maistaa, eikö niin sanota? Miten ne niinku syödään hengiltä? No, ensin meidän pitää saada kerättyä ne puhtaasti sieltä edelleen, kun siellä on sitten kaikennäköistä havua ja risua ja sun muuta. Siihen kokeillaan pari kikkaa. Mä en ole niitä maistellut muurahaisia, mutta mulla ei ole ihan salettia varmuutta niistä tekniikoista. Pitää vähän kokeilla erilaisia. Kiva. Mutta sitten kun meillä on kerättynä ne, katsotaan jos saadaan myös munia. Pakkasen kautta horrokseen ja sitten sen jälkeen käsitellään. Laita lahkeet sukkiin. Laitan, en mä oon tajunnut, että nää on näin aggressiivisia. Muutenkin. Ansaitseekin tulla syödyksi. No niin, muutenkin pitää olla Niin lahkeet sukissa aina kun liikkuu luonnossa, niin ei tuu punkkeja. Onks tehnyt tätä muksuna? No en todellakaan. Tikkuun pesää, sitten kato ruikkii sinne mikä lenee muurahaishapot. Sitten se saa nuoleskella. Vähän koputtelee, niin saa oikein kunnon ne ajattelee näistä kepeistä? No, varmaan ne pitää vihollisen. Vähän katsi varoa, että älä pidä noin lähellä naamaa. Kato, jos se menee silmiin happoon, niin se pikkusen kirvelee. Kato, mä maistan. Alright. Silmät kiinni. Silmät kiinni nyt. Nenästä kiinni nyt. Tässä pistää niinku sua suuhun ennen kuin sä puret sen tosta keskellä vaan. Ei ne mitään pistä. Sulla on muurahainen hampaiden välissä. Ei näytä pakko syödä, mutta ihan sairaan hyvä makuisia. Ihan niin kuin törkyisen hyvä makuisia. No okei, mä yritän nyt. No kyllä niitä riittää. Mut en mä voi, pitää olla yksi vaan. No nyt siinä on yksi, eikö toi, pois. Kauhea valita niinku uhriinsa tälleen. Se lähtee karkuun. Puraskele. Ihan ok hyvin niitä kertyy tänne boksiin, mut sit me halutaan myöskin testaa, että saataisko me munia. Ja mä luulen, että niitä, ne jatkuvasti roudaa niitä syvemmälle ja pinnemmässä niin riippuen kelistä ja sateesta ja lämmöstä ja sun muuta. Niin se voi olla, että siitä pitää aika paljon pöyhiä. Mä en tätä pesää haluttaisi rikkoa. Niin mennään tonne mökille takas. Siinä on jotain semmosia pesiä, mitä faija on yrittänyt hävittää. Niin niitä voi tonkin ihan rauhassa lapiolla. Katsotaan siellä vähän eri tekniikkaa niiden kanssa. Ja. Siellä on kyllä näitä munia aika paljon. Joo. Kato, nyt jos me venätään tossa niinku pari minsaa, niin ne levittäytyy tähän näin koko alueelle. Sitten nostetaan tästä näin taite tohon, sotkut jää tolle puolelle, muurahaiset tolle puolelle. Sitten vaan vedetään taitteesta tosta noin ja kato koko pressullinen kerralla muurahaisia tonne boksiin. Jos me jätetään, eli siis nyt on ideana se, että ne ite kuskaa noin munat tuolta pois. Jos me jätetään tommosia missä on enemmän, niin sitten tunkee ne munat sinne alle.
Mutta jos sä tälleen näin, niin niillä ei ole mitään mihin piilottaa sitä. Sitten me käännetään nämä pressun reunat, niin ne vie sinne pressun alle. Ahaa. Kiinnostavaa. Tämä on niinku eettistä, että me huijataan ne luovuttamaan niiden vauvat meille syötäväksi. No, ne vauvat sieltä syntyy ja sitten ne olisi tuolla saunakamarissa. Okei. Okay. Tämä muistuttaa jotenkin lapsuuden uima-allasta. Se oli aina mökillä tällainen, ei yhtään vettä ja täynnä jotain skeidaa. Tämä on mega kiehtovan näköinen, vähän kuin peli. Maailmankartta. Tämä on ihan tämmöinen selkeät radat. Niinku. Kyllä, se on muurahaissivilisaacio. Tai osa siitä. Viimeinen sukupolvi. Chiga. Nyt ne kantaa ihan paniikissa noita munia täällä. Me saadaan niin syytä jostain eläinrääkkäyksistä. Kato tossa. Tossa, kato. Ihan sairaan hienosti menee. Hyvä. Aika voimakkaasti. Se tekee vaan duunia. Hemmetin hyvin se vetää ton munan kanssa, vaikka se muna on 2 kertaa sen kokoinen. Henki hieverissä se sitä roudaa meille illalliseksi. Niin, pitikö tätä nyt vielä tasoitella? Vähän vielä. Mitä tasaisemmin se on, niin sitä enemmän me saadaan munia. Vähän haastavaa maasta meillä, mitä on nyt tämmönen. Hemmetin metsä, ois tasaisempi. Niin, asfaltilla taisi helppoa. Niin. Mitä me sitten tehdään, jos täällä ei ole yhtään munia? No sitten ollaan munattomia. Ihan täysin munattomia. Mitä sä edes teet niistä sitä paitsi? Katsotaan, mua kiinnostaa ainakin testaa, siis mä en ole noita munia syönyt, muurahaisia mä oon syönyt aiemmin, mutta en noita munia. Okay. Et mä ajattelin, että jos niitä vähän kuivaisi ja sit koittaa puffata, eli kuumassa lämmössä. Munapopcorneja? No nimenomaan. Siistiä. No mistäs pitäis me niinku alkaa vaan tän reunaa kääntää? No, joo, katsotaan. Täällä on ihan muutamia. Täällä ei oo mitään. No täällä on muutamia kyllä. Mitäs? Täällä ei oo mitään. Eteenpäin. Kyllä tossa nyt vähän saa. Joo. Se olisi niinku mihin mä satsaisin. Tänne on. Siellä on aika paljon. Tää. Miksi ne on niinku vetänyt ne noin hienoihin läjiin tänne just niinku? Niillä on joku logiikka tosiaan siitä, että ne pelkää kuollakseen, että ne... Kato. Oh joo. Me niin saadaan popcorneja. No katsotaan miten ne toimii. Mut onhan tossa aika paljon. Sairaat. Katsotaan eteenpäin. Vai kerrotaanko suoraan? No todellakin. Noniin, ota sit vaan tosta noin niinku jätisti tuolta reunan takaa. Ja otetaan kulmaa sitten. Eikö nopetkaan mä luulen, että se saa näin parhaiten. Kato, pistää tosta poikki. Ai mitä? Tuolta poikki. Täällä. No se ottaa siitä ja sit sen jälkeen kipataan reuna yli lopuksi. Sulla on tehty sit takin sitä. Näitä on niinku munia joka paikassa. Joo, katsotaan tonne nättiin pinoon sitä. Vedetään reunalle. Kato tästä näin taitteeksi. Joo, ja sit täältä. Kaadetaanko me taas tähän? Ei vaan, sinne otetaan uusi boksi. Otetaan toinen boksi. Tai no miksi siinä? Laita se. Sama. Noniin. Hieno katapulttitekniikka. Noniin, lähtis kaikki. Wow! Pomppii. No mut aika hyvä. Kato, sit tosta mut avataan nyt koko reuna siis. Ai. Taas se pistelee. Hemmetti. Mä en totu siihen, kun ne yhtäkkiä purasee tai... Nyt on muurahaisia. Joo.
Musta niinku, mun täytyy sanoa, että vaikka nää ei enää niinku liiku, niin ei tää musta silti niinku noin lähtökohtaisesti oo sen vähemmän uhkaavaa. Siellä on kuivattua munaa. Mä ryöppäsin sinne ensin, ja sit mä laitan tonne saunaan kuivumaan. Mä ajattelin, että mä puffaisin ne, mutta ne on niin tommosia hentoja ja mitä niin niissä sanois? Nää on vähän niinku riisimurrot. Sellaisia kun vetis skidinä maidon kanssa, jotka poksuu. Mut sit sulla on niitä täälläkin. Miksi? Ne mä oon ryöpännyt ja pistänyt pikkeliliemeen. Ja sit mulla on vielä ryöpättynä ihan plainina, mitkä mä ajattelin heittää tohon sitä ruoan sekaan. Katsotaan noita, voi maistella vähän erikseen. Mitä tälle tehdään? Se on melko lailla valmis, paitsi siis se on ihan pikkeliliemessä nyt myöskin noi muurahaiset. Siis melko lailla tälleen tästä lusikalla. Se kaipaa pikkusen suolaa. Muuten se oli erittäin hyvä. Wow, sinnekin meni vähän. Tää on niinku ehdottomasti nyt maistettava. Siis ihan tosissaan. Sitten kantarellit. Eli niinku tuolla pihvipuolella on nyt ollut tämmönen niinku dirty steak meininki muodikasta, eli suoraan hiillokseen. Näitä me ei heitä tuonne hiillokseen, mutta heitään hiillos näille kantarelleille. Ahaa. Näin. Mä en tunne Pihvisanastoa. pihviskeneä niin hyvin, mutta toihan vaikuttaa aika hauskalle. Katsotaan, mitä meidän käy. Hei, anna mulle joku tehtävä. Mulla on niin toimeton fiilis, kun mä istun tässä tuijottaa näitä muurahaisia. No näistä vois... Jos meillä on joku kulho, näitä vois vaan nyppiä. Tää varsi on kova näissä kuivatuissa siankärsämöissä. Eli nää on ollut nyt saunassa. Joo. Mutta näistä vaan kaikki muu paitsi toi varsi. Niin pistetään. Eli kukkaset kulhaan. Mä laitan sinne. Joo. Ne menee ihan kato murusena, niin se voi laittaa annoksen päälle. Oi kun söpöjä nää on. Niin sans muuta. Ihania. Ei näistä edes tajua kuinka kuvauksellisia ne on näinkin. Kun niitä tuot kerään. Yes. Okkidokki, mä vedän näitä irti. Sitten mä menisin puffaa näitä, mutta en mä näitä aio puffata. Nää on niin hyviä näin. Sitten voi ruveta tekemään belukalinsseista tehdään semmoinen puuro, mihin heitetään sekaan noin muurahaistahnaa, mikä tehdään sitten heti seuraavaksi. Onko se vähän niinku risotto? No se on vähän niinku risotto. Jos ajattelee sitä. Jaha, sipulit risotto. Aika kivasti väri. Ja patakin varmaan on lämmin. Joo, ne näyttää hyviltä noi sipulit. Otan ne tuolta. Mä oon aina ajatellut, että pitää pistää kaikki jonkun folion sisään. Toihan on ihan hauska tapa. Mä ajattelin, että se saisi tuolta notskista vähän enemmän makua. Varmasti saakin. Sitten päästään tekemään sitä tahnaa seuraavaksi. Muurahaistahnaa. Kyllä. Haluatko maistaa? Sä saat maistaa ensin. Muurahaistahnaa. Eli tässä on nyt valkosipuli, Vähän siankärsämöä siankärsämöä, ja öljyä öljyä, muurahaista. ja ihan pienesti suolaa. Selvä. Mitä toi tarkoittaa? Noniin, annas mulle. Mitä? En mä osannut päätä sun ilmeistä mitään. Herra Jumala, kun kirpää. Todella siis hapokas. Voisin kuvitella, että on tosi hyvä vaikka jonkun tosi miedo perunoiden tai jonkun linssiä. Sanos muuta. Eikö se aivan älytön maku? Siis aivan älytön, siis tosi kirpeä, siis yllättävä. Tämä on ehdottomasti helpommin lähestyttävä tuossa muodossa. Et jos haluaa madaltaa kynnystä jengillä maistaa hyönteisiä, niin ehdottomasti tulee hienoksi vaan. Ehdottomasti muusattuna. Kyllä. Pikkeliliemi tähän päälle, niin tos mikä on likaa ja tuhkaa ja sun muuta, niin se vähän sitten ei jää tuohon sienten pintaan vaan. Niin, se tavallaan huuhtelee ja putsaa ne myös. Tuohan on muuten ero, koska noi belugolinssit on mustia, eihän niitä muurahaisia serota tuolla. Kato se nimenomaan. No mutta hei, mä lähden kattaa pöytää nyt, mä otan astiat. Hyvä.
Okei, nyt on testattu muurahaiset. Mä en enää tiedä, niinku, että eihän mikään voi olla ehkä enää haastavampaa, mutta onko Suomeen jotain, mihin pitäisi nyt henkisesti varautua? No, huomenna on iisimpi. Mennään veden äärelle useammallakin tavalla. Saadaan vähän sutata moottoriveneellä ja nostetaan verkkoja. Itse asiassa mennään keskustaan kokkaamaan. Käytetään mökkiolosuhteet taakse. Mahtavaa. Ja siis ton veneen kanssa mä oon ihan suvereeni nykyään. No mun mielestä se lähtee jo sujumaan. Huomenna nähdään.